Olen Sipe Santapukki. Mä remontoin juuri itselleni ja perheelleni kodin. Tää on vanha, 38 vuonna tehty talo. Ja laitoinpa tänne myös ABB:n Free at Home-järjestelmän. Asumismukavuuden tärkeyttä ei myöskään voi korostaa liikaa. Yksi oleellinen asia on valaistuksen ohjaus. Se on pitkä juttu, mutta lyhyesti kerrottuna, niin mä voin mihin tahansa nappulaan ohjelmoida minkä tahansa tilanteen. Eli esimerkiksi tuohon voi laittaa, että kaikki asunnon valot pois tai kaikki asunnon valot päälle tai kaikki jonkun tietyn huoneen tai tietyn tilan valot päälle himmeäksi pois. Mahdollisuuksia on rajattomasti. Ja toki mä saan myös ohjattua tätä koko asiaa etänä, esimerkiksi omalta pädiltä. Tässä nyt on tunnelmavalaistus tai sitten kaikki pois. Ja tämän järjestelmän ehdoton kruunu on kaikki päälle, kaikki pois -toiminta. Eli kun mä lähden kotoa ulos ja painan kaikki pois, niin paitsi että valot sammuu, mä voin olla myös varma, että kahvin keitin on pois päältä, tai uuni, tai liesi on pois päältä. Ei tarvi ressaa.